kyllähän mullakin tavoitteena totta kai oli päästä finaaliin ja sinne mä myös pääsin, niin kiva näin, mutta onhan toi mun ajattelu nyt niin kuin ihan tosi fakta. Tai hän sille sanoo ja jatkaa ajattelua. Joo, mä oon Saara Sarvas ja tää on Kauneuskompleksi. Tässä sarjassa mun meikkituoliin tulee istua mielenkiintoisia tyyppejä, joiden kanssa me jutellaan siitä, kuinka ulkonäkö vaikuttaa heidän elämäänsä ja myös siitä, että mitä kauneus oikeastaan on. Samalla nämä vieraat saa arpoa itselleen täysin uuden meikkiluukin, joka tulee olemaan yllätys meille kaikille. Tänään Kauneuskompleksin penkissä istuu Pernilla Böckerman, joka on muun muassa Bikini Fitnessen maailmanmestari, hopeamitalisti, palkittu sisällöntuottaja, merkonomi, podcastaaja, aivan sairaan kiva tyyppi ja myös heittäytyjä. Pernilla, sä oot sanonut, että sut voi laittaa mihin tahansa tilanteeseen tai melkein mihin tahansa tilanteeseen ja sä haldaat sen ja selviät siitä. Mitä sä luulet, että tänään menee? Mä uskon, että ihan tosi hyvin. Meillähän klikkaa. Meillä klikkaa oikein hyvin. No niin, mustakin tuntuu. Ja mä puhun ihan täysin totta. Kiva olla tässä. Musta on ihan älyttömän ihanaa, että sä oot täällä. Sä saatat olla tasapainoisin parikymppinen, jonka mä oon koskaan tavannut. Ja mä toivon, että osa siitä tulee tänään jotenkin, tiedätkö, vaan valumaan minuun ja antamaan muhun semmoista rauhaa, mitä mä en ole koskaan kokenut. Ihanasti sanottu. Katsotaan, mitä käy. Minkä verran sä mietit ulkonäköä nykyään? Totta kai sitä tulee mietittyä, mutta hyvin lempeällä tatsilla kuitenkin. Se myös vähän väkisin menee siihen, että sä katsot ittees kameran kautta tai treenisalilla peilistä. Et se on mun mielestä myös vähän mahdoton elää myöskin niin, että etkö sä ikinä näkisi itseäsi peilistä vaikka. Ja mulle se on ihan tosi fine katsoa itteeni ja saattaa kuulostaa oudolta, mutta kyllähän mä fiilistelen itteeni. Joo, mä saatan olla peili edes silleen, että toi on hyvä tyyppi. Ja toi myös näyttää hyvältä. Kuulostaa mun mielestä joltain, mitä kaikkien pitäisi enemmän tehdä peili edessä. Tämä. Luuletko, että se on sulle niin kuin helpompaa tai luuletko, että se... Niin. Tämähän on tosi vaikea kysymys ja tästähän helposti voi myös nappaa vähän semmoisen ylimielisen kuvan ehkä. Että hän on täynnä itseensä, hän on niin sinut itsensä kanssa ja jotain hän varmaan pakoilee ja on oikeasti jotain ongelmia ja bla bla bla. Mutta mä puhun ihan täysin sydämestäni ja rehellisesti, että mä oon ihan tosi fine itseni kanssa. Mietit sä muiden ulkonäköä? Totta kai. Totta kai silleen hyvällä tavalla tässäkin. Mä rakastan sitä, kun joku on auki maailmalle. Just tää, että kävellään vaikka jossain Helsingin keskustassa ja joku on super iloinen ja silleen, että hän vaan niinku fiilistelee ja kaikkea. Mun mielestä se on aivan ihanaa. Mä myös hirmu paljon seuraan ihmisten vaikka niinku... Ja vaan sellaista ulkoista habitusta ja vaatetusta esimerkiksi. Et en niinkään, miltä tämä ihminen nyt suoranaisesti näyttää ja ikinä ole arvostelemassa kenenkään kehoa. En. Mut kyllähän siinä voi myös niinku saada vääristyneen kuvan, kun on itse kytännyt niin paljon omaa kehoa. Niin kyllähän se väkisin, nyt mä puhun vaan niinku omasta kokemuksesta, että kyllähän sitä väkisin myös katsoo ympärille silleen, että et onkohan toi vaikka jonkun lajin edustaja, onkohan toi joku urheilija, mitäköhän hän tekee elämässä ja joku on vaikka lenkillä, niin mä sanoin, wow, että toi on niinku kunnossa. Et kyllä sitä tulee katsottua myös, että miltä ihminen näyttää, mutta ei mitenkään niinku negatiivisella tavalla. Ja mun mielestä se on kiehtovaa, että ihmiset on kaikki erilaisia. Nyt meidän on aika, Pernilla, ottaa meidän ensimmäinen purkki ja sä saat arpoa itsellesi pohjameikin. Onko näin? Ja se tapahtuu täältä vai? Kyllä. Anna palaa. Noniin. Tästä se kaikki lähtee. Ja mä en saa itse katsoa tätä vai? Ei, ota purkki ja ei kun lappu ja sitten se minulle tänne. Hyvä. Mulla on sellainen olo, että tää päivä on jo vähän tällainen. Onpa hassua, kun ei tiedä yhtään, mitä tulee. Miten usein sä oot elämässä tilanteessa, missä sä et tiedä, mitä on tapahtumassa? Tämä olikin seuraava, mikä mulla tuli mieleen. Että mähän on usein
useasti, tai niin, no koko ajan siinä tilanteessa, että mä tiedän, mitä tapahtuu. Ja se vaatii multa paljon, että mä osaan heittäytyä siihen, että mä annan jollekin muulle sen vastuun täysin. Mulla ei ole niin sanotusti langat käsissä tällä hetkellä. Sä vuonna 2021 voitit junioreiden maailmanmestaruuden, mutta tänä vuonna kerroit, että jätät lajin taaksesi. Mikä sai sut päättämään, että nyt on aika lopettaa? No, silloin ennen ensimmäisiä kisoja, eli puhutaan vuodesta 2018-2019, kun mä päätin, että okei, nyt mä lähden kisaamaan, niin mä tein itselleni lupauksen, että mä teen tätä niin kauan, kun tää pysyy terveellä pohjalla ja niin kauan, kun tää on kiva. Ja sehän oli kiva siihen MM-kisoihin asti ja sehän oli se, mitä mä halusin ja se antoi mulle valtavan paljon hyvää oloa ja mulla oli tosi oma fiilis siinä ja olin löytänyt lajin, joka sopi mulle. Mut sit MM-kisojen jälkeenhän mulla oli voittamaton olo. Mulla oli semmoinen olo, että nyt mä oon niinku tästä seuraavat 10 vuotta maailmanmestari ja nyt niinku mennään. Ja tietenkin se drive tulee siinä, kun sä saat paljon huomiota, sua arvostetaan, sulle sanotaan, että sä olet käytännössä maailman paras. Mm. Niin sä helposti ajattelet, että okei, no nythän musta on mihin vaan. No sit oli pieni breikki ja noin 3 kuukauden breikki ja lähdin sit uudelle dietille. Juuri tällä asenteella, että olen voittamaton ja pystyn mihin vaan. Ja sittenhän oli ensimmäinen kerta, kun keho sanoi, että nyt tämä ei ole ok. Eli mun keho pisti vastaan ja mä en niinku tuntenut omaa kehoani omaksi. Mä saatoin lähteä lenkille itkien silleen, että mulla siis etureidet oli käytännössä niinku voimattomat. Yhtäkkiä purskahdin vaan itkuun ja mietin, että niinku, mitä nyt tapahtuu, kun mä en ole ikinä ollut tämmöisessä tilanteessa. Et mulla on yleensä siis dietit ja kaikki mennyt suhteellisen helposti ja omalla painollaan ja on tehty hyviä hommia, mutta sitten tuli tämä, että onko tämä enää kivaa, onko tämä enää terveellistä. Ja se ei ollut ja mä en voi mennä omia arvojani vastaan ja se loppui sitten siihen. Ja se oli elämäni parhain päätös. Millaisista jutuista konkreettisesti siis huomasit muuta kuin se, että kroppa ei toiminut? Miten se oli muuttunut ei-hauskaksi? No just tämä, että kun treenaaminen on ollut aina mulle kivaa. Mä oon tykännyt mennä treenille, haastaa itteensä. Välillä on niinku tosi kovia treenejä, sit välillä on semmosia lempeitä treenejä. Kaikki treenit on ollut kivoja, mä oon saanut niistä ihan valtavan paljon. Mutta sit kun sä meet treenille ja sekään ei ole enää kivaa. Sulla on semmonen tosi väsynyt ja semmonen inhottava olo, niin eihän se ole silloin ok. Silloin on pakko pysähtyä. Ja myöskin tullaan sitten taas terveysasioihin, että terveyshän on kaiken A ja O, sehän on tärkeintä, mitä meillä on. Et myöskin se, että jos sä tiedostat itse sen, että tämä ei ole ok ja sä silti teet, niin sehän on vaan tyhmyyttä. Ja tyhmä mä en halua olla. Mä voin olla tietyissä asioissa tyhmä, mutta tosi mä en halua olla tyhmä. Terveys siis aina ennen kaikkea. Aina ennen kaikkea. Ja kyllähän mä siinä hetken yritin. Fiilistelin, että no onko tää hetkellistä. Mutta siinä oli semmoinen kuukausi, mikä oli mulle tosi vaikea. Se oli 2022 kesä ja kesäkuu. No ikinä voinut niin huonosti niin kuin fyysisesti. Totta kai sitten henkisesti myös, koska sehän oli myös semmoinen tietynlainen pettymys itsellensä, että okei, mä en ollut se Duracell-pupu. Mä en olekaan nyt se maailman paras enää. Nyt mä oon tämmöinen heikko. Tietyllä tavalla heikko, mutta sitten tosi vahvaa, että mä ymmärsin sen, että hei, tää ei ole fiksu. Tää ei ole fiksu. Just on sanomassa, että se toi, tai saan kiinni sellaisesta omasta tietystä niin kuin häiriintyneestä mielestä, joka haluaa just sellaisessa hetkessä, missä on vetänyt itsensä ihan piippuun, niin että mistä se tuleekin se impulssi ja se semmoinen arvostelija pään sisältä, joka haluaa tulla lyömään ja on silleen just, hei, olet nyt saavuttanut itse asiassa jo tällä saralla kaiken, mutta jos nyt luovutat, niin olet niin kuin, kaikki, mitä olet jo tehnyt, niin menettää arvonsa myös. Tämä. Miksi? Tämäpä, ja tämä on hyvä kysymys, mutta mä uskon, että miksi mä myös osasin irrottautua siitä sitten taas oli se, että kun mulla oli se valtava onnistuminen siellä taustalla. Mutta mä en tiedä, missä jamassa mä sitten taas itseni kanssa olisin, jos en mä vaikka olisi voittanut sitä maailmanmestaruutta.
Että olisiks mä nyt, tiedätkö, jossain tosi surkeessa jamassa ja hakkaisi päätä seinään, että miksi musta ei tullut maailman paras, kun mä ajattelin, että musta tulee maailman paras. Että se, että mä olin maailman paras, niin se pelasti mut. Se pelasti mut tietyllä tavalla myöskin ehkä. Se olisi voinut mennä yli. Kyllä mä sen voin tässä niin kuin rehellisesti sanoa, että siinä oli vaara se, että se olisi voinut mennä yli. No nyt kun sä oot jättänyt kisalavat virallisesti taakse ja saanut vähän etäisyyttä, niin miltä toi fitnessmaailma nykyään näyttää? Se näyttää tosi samalta. Se näyttää tosi samalta, mutta sit ei ollenkaan omalta. Joo, sehän ei ole muuttunut hirveästi miksikään, mutta mä katon sitä eri tavalla. Mä katon sitä vähän kauhistuneena. Millaisia juttuja sä näet siellä? Mitkä niin kuin nousee? Mitä katsot nyt vähän kauhulla? No varsinkin nyt, kun tässä äskettäin oli kisat, taas kevään kisat. Ja kun ihmiset on vaikka sillä viimeistelyn viikolla ja lähellä kisoja, niin mä oon vaan sillä, että mä niin tiedän, mitä noi käy läpi. Et se on maailman siisteintä samaan aikaan, mutta sitten siellä on semmoinen tyhjä fiilis ja kaikki, mitä se pitää sisällään. Taas se on se mun oma ajatus, mikä mulla on, mutta mä jotenkin näen sen kuitenkin muissakin kisaajissa. Millaisia juttuja siellä siinä vaiheessa sitä jotenkin diettiä ja kisaa käy läpi? No siinä kohtaahan sä oot periaatteessa tehnyt sen työn, että sittenhän sä oot jo NS-voiton puolella. Mm-hmm. Sittenhän on vaan aina se yksi viikko ja sitten sä pääset näyttää sen lopputulokseen, mutta kyllähän siinä on samalla tosi semmoinen tyhjä aukko, että sä oot ollut vaikka joku 20 viikkoa dietillä yhtäkkiä se sit loppuukin. Ja sit sä ajattelet sillä lailla, että no tämänkö takia mä tän tein. Mutta se on tosi jännä. Se on tosi jännä. Ja tämäkin varmaan monissa lajeissa, että jos joku vaikka tähtää olympialaisiin, niin sillähän on se yksi päivämäärä siellä. Se tekee päivästä toiseen sitä duunia sen eteen. Ja sit se on silleen, aah, nytkö viikonloppuna se on. Niin voi olla tosi hukassakin. Se niin kuin, oma olotila, että mitäs nyt seuraavaksi ja tämä. Mä en ehkä fiilistele enää samalla tavalla niitä kireitä kuntoja. Silloin kun sä aloitit, sä olit kuitenkin tosi nuori, kun sä aloitit treenaamaan. Mitä sä silloin ajattelit esimerkiksi just kisakunnosta ja lavaluukeista? No sehän ei ole ikinä ollut mun juttu. Se, että mun pitää laittaa se kisameikki, se on viimeinen asia. Silloin mä just haluaisin painaa sitä jotain nappia, että tosta noin vaan kisameikki ja hiukset valmiina, done. Ei, se ei ole niinku se oma juttu. Mä rakastin olla lavalla, kyse ei ole niinku siitä. Mutta se tuntuu jotenkin tosi kaukaiselta. Se on jännä, että se onkin muuttunut noin paljon jotenkin mun mielessä, mutta ehkä ihan hyvä näin. Mutta oliko se silleen, että se ei niinku missään vaiheessa, että jos saisit saanut valita, niin saisit vaan jurnuttanut salilla ja joku olisi tyyliin kattonut kuvasta fysiikan ja pistänyt pisteet postiin. Joo. Kyllä se salilla oleminen oli se mun juttu. Mä olisin voinut ihan hyvin skipata periaatteessa sen kisapäivän. Joo. Okei, mutta sitten mua kiinnostaa, että miksi sä luulet, että se oli just fitness, mikä veti sut mukaansa, eikä vaikka joku painonnosto tai joku tämmöinen, tiedätkö nimenomaan... Ehkä semmoinen, mikä, nyt kun mä juttelen sun kanssa, niin mikä kuulostaisi sellaiselta, että siinä sä niinku, niin. Vitsi sä vetäisit kovaa. Siis kyllähän mä joku satasen sprinteri haluaisin olla. Se nyt on ihan sanomattakin selvää. Kyllä mä niinku ihan semmoiset, just joku yleisurheilija. Oisin enemmän kuin mielellään halunnut olla se. Mutta tässä on sitten taas, mulla on tausta voimistelussa ja siellä iso loukkaantuminen. Ja sehän teki sen, että mun oli myös pakko hyväksyä silloin joskus se, että okei, no musta ei nyt tuu satasen sprinteriä, musta ei nyt tuu uimaria, koska mun selkä ei yksinkertaisesti kestä sitä. Mutta sehän olisi ollut se, mitä mä olisin tehnyt. Mä olisin jatkanut voimistelua, mä varmaan voimistelisin vielä tänä päivänä, jos se loukkaantumista ei olisi tapahtunut. Mutta jos jostain muusta syystä voimistelu olisi jäänyt ja mä olisin ollut täysin terve, niin mä olisin varmaan tällä hetkellä, mitä mä sanon, satasen sprinteri tai seiväshyppääjä. En fitnessurheilija, en missään nimessä, en olisi lähtenyt siihen touhuun mukaan. Mutta siinä oli paljon samaa, voimistelu oli kurinalainen laji, millintarkkaa duunia, tietty kontrolli kaikesta. Mä en saanut sitä kontrollin tunnetta ja kurinalaisuutta sitten taas mistään muusta lajista. Mähän kävin siinä välissä, niin kuin voimisteluun ja fitneksen välissä, muutamalla tanssitunnilla. Oli jotain sirkuskoulua ja... Oli yleisurheiluukin ja uintia ja näin, mutta siinä oli kaksi syytä. Siellä oli se, että mun selkä ei kestänyt niitä lajeja ja myöskin se, että siellä ei ollut sitä, että
että jos et sä nyt tee, niin paino helvettiä täältä. Mä kaipasin sitä ja mä sain sen fitneksestä. Mulla oli turvallinen olo siinä kuplassa. Mä olin siinä samassa kuplassa sitten taas niinku aikuisella kuin mitä mä olin siellä voimistelussa pienenä. No mitäs nyt, kun sä oot sitten päästänyt siitä kuplasta irti? Mm. Kaipaat sä sitä taas jostain muusta? Joo, sehän oli esimerkiksi ihana tilanne mulle nyt syksyllä, kun olin Tanssitähtien kanssa ohjelmassa mukana. Mä pääsin kuplaan. Mm. Mä pääsin kuplaan ja mulla oli hyvä olla. Mm. Joo, ja sitten kun TTK loppui, olin tosi hukassa. Tosi hukassa. Ja hyvä niin, silloin oppii tuntea itteensä ehdottomasti. Mutta se TTK:kin aika oli just se, että mä olin lopettanut just fitnekseen ja sitten mä sain hetkellisesti taas maistaa jotain silleen, että nyt tehdään tätä täysillä ja tää on niinku se juttu nyt. Mutta kyllähän mä tiesin, että sekin loppuu niinku jossain kohtaa. Mm. Että maksimissaan se oli sinne finaaliin asti ja finaaliin mä pääsin, niin mutta kyllähän mä tiesin, että se siinä jossain kohtaa loppuu. Sitten mä vaan, että no oh shit, mitäs nyt seuraavaksi? Mut eli tavallaan voiton himon sijaan sä olit enemmän sillä, että please, kun mä sain olla loppuun asti täällä tässä kurissa. Joo. Saisinpa mitään tämän rutiinin, tulispa joku hakemaan mutta salille tästä joo. lähtienkin. Joo. Joo, joo. Siis mä muistan, mä silloin ennen ekoi treenejä niin kuin TTK:ssa, niin ajattelin sitä, että jes, että nyt mulla on niin kuin selkeä syksy. Totta kai siinä oli koko ajan se, että mä olisin voinut tippua vaikka heti ekana tai kuudentena tai mitä vaan. Että kyllähän sekin tiedostettiin koko ajan, mutta kuitenkin kyllähän mullakin tavoitteena totta kai oli päästä finaaliin ja sinne mä myös pääsin, niin kiva näin. Mutta onhan toi mun ajattelu nyt niin kuin ihan tosi fucked up. Tai sille, hän sanoo ja jatkaa ajattelua. Joo, kyllä. Mutta siis onhan se varmasti jonkun asian pakoilua myöskin samalla. Hmm. Et pakko niinku olla jossain kuplassa. Niinku minkä takia? En tiedä. Mä just eilen mun Instagramiin puhuin, mun Instagram-storiin siitä, että kun alkuvuosi oli vähän vaikea, just vähän silleen niinku hukassa itsensä kanssa ja mitä nyt seuraavaksi ja näin. Ja nyt mulla on sit taas seuraava tavoite, visio, kupla, mihin sukeltaa. Mulla on taas hyvä olla. Mikä se sitten on? Nyt se on nyt se on sisäsoutu sitten. Tämä, missä siis, niin kuin, mut okei, mikä sun tavoite sitten siinä on, koska sä oot kuitenkin, sulla on siinäkin jo, sulla on sun 500 metrin Suomen ennätysajat, onko silleen vaan maailman ennätyksiä kohti vai? No kyllä mä maailman paras haluaisin siinäkin lajissa olla. Meidän pohja on valmis. Onko näin? Mm. Ja mä en saa nähdä sitä vieläkään. Okei. Nyt on aika nappaa silmämeikkipurkista seuraava lappu. Onko nämä niin kuin ne silmät? On. Ne kattoo sua, ne silleen yrittää vähän. Joo, silleen otan nyt jo, otan nyt jo. Tässä, tämä on minun valinta. Kiitos. Tarkasti valittu. Mm. Tämä on ihan superhyvä ton pohjan kanssa. Oot taas tyytyväinen. On. Me ollaan puhuttu sun urheilijuudesta ja siitä, että sä tuut aina olemaan henkien ja veren urheilija. Mutta mulla on sellainen olo, että sä saatat siitäkin syvemmin vielä olla voimistelija. Sä aloitit voimistelun 3-vuotiaana. Joo. Mikä voimistelussa kiehtoi tai miksi sä päädyit just voimisteluun? No, tarinahan siinä on se, että äiti ja isä vei minut voimisteluun. Sehän ei ollut minun oma päätös. Ja niin ja mitä 3-vuotiaana nyt? Tämä. Ja voin rehellisesti sanoa sen, että en tykännyt aluksi. Halusin äidin ja isän luo. Itkin. Treeneihin mennessä itkin. Haluan pois täältä. Ei ole minun juttuni. Äiti auta. Isä auta. Mutta sitten mä yhtäkkiä hurahdin siihen. Mä oon ehkä ollut aina vähän semmoinen jännittäjätapaus myöskin, että mä oon jännittänyt uudet tilanteet, ehkä myös aikuiset ihmiset, siis silloin kun mä olin ihan pieni. Mm. Mua jännittää kyllä edelleenkin. Mutta silloin mä just halusin jotenkin niin sitä turvaa vanhemmilta, omilta vanhemmilta ja sitten yhtäkkiä mä oonkin siellä joidenkin muiden kanssa. Ja... Mutta mun valmentaja oli silloin Liisa ja Liisahan oli mun koko voimisteluuran mun valmentaja ja tämähän on siis mä oon jotenkin herkistyn myös tästä, että Liisa on mulle ehkä maailman tärkein. Se on ollut se ihminen, joka on
tehnyt minusta minut. Ja se on aika iso statement. On. Se on ja sen huomaa myös siinä, että mä lopetin siis voimistelun 10-vuotiaana, eli äkillisesti lopetin. Mulla oli pakko lopettaa se loukkaantumisen takia, mutta nyt tänä päivänä mä oon 24 ja Liisa laittoi mulle viimeksi viikko sitten viestiä, pitkän viestin. Mä Instagram-storiin kerroin taas jotain omaa tarinaa siitä, että nyt mä aion elää. Et nyt mä niinku otan itten niskasta kiinni ja teen extemporea asioita, enkä oo vaan siinä omassa arjessa ja rutiinissa kiinni ja aina vaan teen sitä samaa ja en vaan niinku uskalla tehdä jostain syystä extemporea asioita. Ja Lissu sit kirjoitti pitkän viestin ja sanoi, että niinku, nyt niinku meet ja elät ja teet ja et virheitäkin saa tehdä ja ja jos niitä tulee, niin niistä opitaan ja aina voi palata siihen, mistä lähti. Niin mä en tajua, miten mulla onkin tämmöisiä kultakimpaleita mun elämässä ja puhutaan niin kuin 14 vuotta myöhemmin. Niin se on ihan käsittämätöntä. Ja Liisa oli se, jonka sylissä mä itkin silloin ne ensimmäiset treenit 3-vuotiaana ja sanoin, että tää ei kiinnosta mua vähempääkään ja mä haluan vaan kotiin ja kaikki on surkeasti ja en halua, mutta sit musta tuli niin voimistelija. Mä en ollut mitään muuta kuin voimistelija. Kävin koulussa ja koulusta suoraan treenisalille ja elin ja hengitin sitä ja oli kiehtova maailma. Se oli samalla semmoinen taiteen maailma tehdä omalla kehollansa asioita, ihan siis päättömiä suorituksia, niin kuin koko meidän jengi, joka meillä oli kasassa. Mä olin joukkuevoimistelija ja rytminen voimistelija, niin yhdessä me siellä tehtiin hienoja juttuja. Niin mun nuoruus, se ihan lapsuus on mennyt treenisalilla. Mä oon puhuttu paljon sekä fitneksestä että voimistelusta, jotka on siis molemmat esteettisiä ja tosi kurinalaisia lajeja, paitsi sen treenaamisen, niin myös ulkonäön suhteen. Mm-hmm. Miksi sä luulet, että se kurinalaisuus on just se, mikä sua kiehtoo? Kyllä se vaan tulee siitä, että kun mut vietiin sinne voimistelulle, se on myös ehkä tullut vähän väkisin ja tuli niin kuin elämän varrella vaan mukaan ja sitten mä jotenkin tykkäsin siitä maailmasta ja se oli mulle itsestäänselvyys, niin mä uskoisin, että se tulee ihan vaan sieltä. Et kyllähän lapsi myös tottuu siihen, että mistä se elämä koostuu ja mulla se oli voimistelu. Oltiin siellä hallilla ja mä en tiennyt mistään muusta. Mä en tiedä mistään muusta. Oi, mutta sä kuitenkin puhut, sä pystyt silleen järkeistämään ton ja toteamaan, että tämä on minuun ulkopuolelta tavallaan istutettu. Miksi sä kuitenkin sit gravitoit sitä kohti? Tai et tekeekö sun mieli yhtään haastaa sitä? Tekeekö sun mieli heittää, tiedät sä, hammasharja laukkuun ja passi käteen ja karataa toiselle puolelle maailmaa perustaa joku kahvila? No siis toihan on kiehtova ajatus, mutta mä tykkään kontrollista myös. Mä oon kontrolloiva ihminen, mä tarvitsen turvallisuuden tunnetta. Mun pitää vähän myös tietää sillä, missä on lähin sairaala ja missä on lähin ruokakauppa. Ja toi puuttuisi siitä, että jos mä lähtisin jonkin maailman ympäri matkalle, niin ei hyvää heilu. Mä olisin niin stressaantunut koko ajan, että mä myös tunnen itteni tosi hyvin, mm-hmm. että missä mun rajat myös menee. Mut tämähän on kans joku asia, mitä mun täytyisi oikeasti niin kuin kohdata. Et siellähän on joku pelkotila myöskin. Vähän se, että mitä tapahtuu, jos ne langat ei olekaan käsissä. Tai tuleekin joku kriisin paikka. Kyllä mä uskon, että kyllä mäkin kriisitilanteissa on ollut, että läheisiä ihmisiä vaikka menehtynyt ja näin, mut se, että yhtäkkiä vaikka elämä muuttuisi täysin tai mä en voisi vaikka urheilla enää. No mä menisin just heittää, siis sanotaan, että niinku, tätä on nyt universumi, näin ei koskaan käy, mutta sille leikitään, että sä et vois treenata. Sanotaan, että sä olis vaikka 3 vuoden päästä, sä eläisit vaikka mun kehossa, niin olisiko silleen tavallaan, olisiko se sille ajatuksena jotenkin pelottava? Ja nyt 0% et voi sanoa mitään, mikä loukkaisi minua. Mutta vaan kun sä oot elänyt aina jotenkin silleen tosi toimintakykyisessä ja kaikessa, niin että kiinnittyykö se johonkin sellaiseen, onko se niinku vaan kaiken kontrollin menettämisen pelko vai kiinnittyykö se johonkin spesifimpään? Siis mä rakastan vaan liikuttaa mun kehoa.
Ja siis se on koukuttavaa. Ja siis hyvä koukkuhan se on olla, jos se pysyy terveellä pohjalla. Mm. Mutta kyllä mä uskoisin, että jos nyt tulisi se tilanne, että mä en pystyisi vaikka ottaa aina yhtäkään juoksuaskelta tai mennä kyykkyyn, niin mä tahdon luottaa siihen, että kyllä mulla on elämässä myös muita asioita kuin vaan se urheilu. Mm. Esimerkiksi mun työllä on tosi suuri merkitys mun elämässä. Mä rakastan mun arkea, mä rakastan mun työtä. Sit mä varmaan tekisin jotain media-alajuttuja. Mulla on aina kuitenkin plan B myös, mutta mä en halua, että se urheilu lähtee mun elämästä pois. Mm. Eikä mä usko, että se lähteekään. Ja se voi muuttaa hyvin muotoa. Mitä, katsotaan tämmöinen setappi 3 vuoden päästä uudestaan, niin mitä mä silloin selitän. Voi olla, että mä oon heittänyt hanskat tiskiin, tai mä oon vaikka äiti, tai mun elämä näyttää ihan erilaiselta. Tai että mä en ole enää se mun elämän superstara. No, mä ootan sitä vaikka tosi paljon, että on vaikka oma lapsi. Mä toivon tosi paljon, että mä saan olla äiti jonain päivänä. Hmm. Ja silloinhan se elämä ei enää ole sitä, että mä saan miettiä vaan omaa napaani. Hmm. Että nythän mä oon saanut elää aika itsekäästi myöskin. Ja urheilijan elämä on itsekästä. Ja siellä saa ja pitää olla itsekäs, jos se myös osaa totta kai hanskata silleen niin kuin mukavalla tavalla. Mut se tulee varmasti olemaan niin kuin opettava paikka mulle, että ei mennä niin kuin mun pillin mukaan. Hmm. Et mä uskon jotenkin, että mä ehkä rauhoitun sitten. Nyt on kulmapurkin vuoro. Mulla ei oikeastaan mitään sanottavaa tästä purkista, vaan tee pasun valinta. Se on upea, se on upea. Ja kulmakarvoihin. Sulla on kyllä selkeästi tänään ihan vaan tämmönen niinku... Sulla on selkeä ja päämääräinen linja ja suunta, vaikka sä et itse tiedä sitä. Tai hyvä, mä yritän sun silmälaseen kauttakin niin kuin löytää tätä mun meikkiä. En näe mitään, en näe sit niin kuin yhtikäs mitään. TTK:n aikana sä kerroit myös lehtijutussa, että sul meinas lähtee urheilija minä vähän niin kuin liian vahvasti siellä TTK:ssa suorittamaan ja hauskuus katosi. Ja sit sä pääsit juttelemaan ammattilaisen kanssa asiasta ja muutos oli ilmeisestikin todella nopea ja vähän niin kuin yö- ja päivätyyppinen. Niin ihan vaan itseni ja kaikkien muiden ylisuorittajien puolesta niin kiinnostaa. Sait sä jotain sellaisia konkreettisia vinkkejä, mitä jakaa? No, mulla oli tosi hyvä keskustelu tämän. Mä en tiedä, onko se terapeutti, psykologi, mikä se oikea termi nyt on, mutta tosi rikas keskustelu. Se oli iltapäivätreenien jälkeen ja mä olin just silleen, että nyt auta, minä tarvitsen jonkun, mitä minä teen, onko joku harjoitus, minä kyllä lähden tekemään. Hyvin tyypillinen minä, tiedätkö, että kerro vaan, niin minä teen. Mutta ei se nyt ihan niin mene, että se lähtee keskustelun kautta. Mm. Ja siinä mä avasin just taustaa, niin mikä se on, voimistelu sieltä taas isosti tuli ja tämä suorittaminen. Ja mun ongelmakohtahan tässä TTK:ssa vähän oli se, että kun mä oon saanut tosi usein kuulla sitä nimenomaan, että mä olen hyvä siinä, mitä mä teen. Ja että Pärnillä näyttää mallisuorituksen, tältä sen kuuluu näyttää. Ja sit mä olin siinä pisteessä, kun mä en osannut. Mä olin koko ajan niin kuin tanssiparin kanssa, Anssin kanssa, joka osasi kaiken. Mm. Ja mä olin siinä roolissa, että minä en osaa mitään. Ja se oli vaikeeta niin kuin näyttää musta urheilijapuoli, joka ei käytännössä osannut vielä mitään. Mm. Ja tää mulla oli vaikea niin kuin hyväksyä. Ja sit mä puhuin tämän psykologin kanssa just siitä, että okei, että mistä tää ajatus voi tulla. No se tulee sieltä voimistelusta ja näin. Ja sitten puhuttiin niinku armollisuus. Armollisuus oli tämä iso sana tässä. Ja tietyllä tavalla niinku leikkisyys ja se, että sä et ole nyt menossa MM-kisoihin, sä et ole menossa olympialaisiin, vaan sinä olet tällä hetkellä TV-ohjelmassa. Et yhtään missään muualla, vaan TV-ohjelmassa. Viihde-TV-ohjelmassa. Niin, nimenomaan vielä viihdeohjelmassa. Tämä, sehän on, se on viihdeohjelma. Sitähän se on. Moni ehkä saattaa unohtaa sen myös ehkä, että se ei ole vain tanssikilpailu. Mm. Ja sehän mulla oli vaikea hyväksyä, että mä en osannut. Ja se, että vielä näytetään joku 3 kertaa ja mä en osaa siltikään. Niin mä sanoin, että mä en tunnista itse, niin mä en niin tykkää tästä. Mä en tykkää olla heikko, mä en tykkää siitä, että mulle ei sanota, niin kuin, että
tän sä osaat. Et wow. Mä en saanut sitä. En niin kuin missään kohtaa. Totta kai Anssi oli kannustava ja kyse ei ollut siitä, mutta ei mulla tullut semmoinen, että... Että minä olen syntynyt tähän parketille. Joo, ja sitten ehkä kun voimistelija tulee tanssin pariin, niin siinä on ehkä jollakin myöskin jonkinnäköiset ehkä odotukset. Mulla eniten niitä odotuksia ja sitten ne ei kohdannut. Ja sitten mä puhuin tästä armollisuudesta just psykologin kanssa ja hän sanoi, että nyt niin kuin annat vaan olla. Meet ja heittäydyt ja mitä väliä vaikka sä saisit joka viikko sen nelosrivin. Et mitä väliä? Mitä oikeasti silloin? Niin kuin, mitään väliä. Ja sitten mä olin vaan sillä, että okei, että nyt mä niin kuin rentoudun ja ajattelen just tällä tavalla, että mitä sitten? Mitä se minua muuttaa, jos joku on nyt sanomassa, että nyt meni valssin askeleet vähän pieleen. Koko kausi päättyi periaatteessa siihen, että meillä oli useampi kymppirivi. Mutta se tuntui niin hyvältä, koska se alku oli vaikea. Ei vaan niin kuin pisteiden, jos katsotaan vaikka pisteitä, ei ole kyse siitä, vaan se, että miten mä kasvoin sen koko kauden aikana. Ja opin nauraa itselleni. Mä saatoin ottaa niin hassuja askeleja, Anssi vaan kattoo silleen, mitä ihmettä täällä tapahtuu. Ja mä vaan nauran jotain sekoille. Ja sit kun lähdettiin semmoisen niin kuin ilon kautta, niin sittenhän siitä tuli tosi hyvä. Mut se oli ihan kaoottista mulla oikeesti se alku. Mä olin siellä niin kuin silleen ihan jäykkänä. Se oli, että mun pakko sisäistä, mun pakko olla paras. Ja varmaan myös jotain semmoista omaa ajatusta siitä, että joku oottaa ja olettaa, että nyt Pärnillä tulee ja näyttää jotain, tai en mä tiedä. Tuo on tosi kiinnostava kyllä, että mistä tai luuletko sä, että tommonen ajatus siitä, että joku katsoo jossain, niin tulee siitä, että sä myös tiedät, että sä oot roolimalli ihmisillä? Varmasti, ja sit kun toi tanssi on kuitenkin liitetty urheiluun, niin se oli vaikea paikka. Sitten jos toi olisi ollut vaikka laulukilpailu, niin mä en ole ikinä puhunut laulamisesta. Kukaan ei tiedä, osaako mä laulaa. Niin sittenhän sä voit vaan tulla sinne ja sit katsotaan, osaanko vai enkö osaa. Mutta se, että sä tuut semmosena, no, urheilijana, sut on tiedetty siitä, sun on voimistelutausta. Ja sit mitä jos mä olisin ollut niin kömpelö ja kaatunut vaikka sinne. Jengi on silleen, että mikä ihme, että onko tämä niinku valehdellut tai... Siis mä mietin tämän niin pitkälle jotenkin, että meneekö ihmisten joku ajatus tai mielikuva musta ihan täysin uusiksi, jos mä en nyt olekaan se superstara siellä. Niin, että saisit niinku velkaa ihmisille sen, että sä olet myös tanssin superstara instantly. Joo. Ja tämä on tosi raskas ajatus mulla ja ajatustapa. Niin sitten mietin että kun sit tossa tavallaan on ehkä vielä se, että kun sä myös oot tosi hyvä, sinne sä menit ja sit sä voitit sen TTK. Että käytännössähän sä sit lopulta suoriuduit juuri sillä parhaalla tavalla. Niin, ehkä mä myös mietin sitä, että kun sä olet roolimallina monelle ihmisille, niin mietitkö sä ikinä, että sä myös vahingossakin vaan nostat sen riman aika korkealle? Joo, kyllähän, siis eihän kukaan sitä rimaa mulle nosta, vain minä itse. Ja sehän on huono asia. Ja mähän en halua olla tiedetty siitä, että mä aina onnistun. Mullakin on omat ongelmani, mulla on omat heikkouteni. Et jos se kamera olisi kuvannut mua siellä viikolla 3, niin olisi ollut semmoista viihdettä kyllä koko Suomen kansalle. Mutta ei onneksi kuvannut. No, ehkä paljon kuulla siitä, että mä saatan triggeröidä myös ihmisiä siitä syystä, että hän on se, joka aina onnistuu. Tai hän on syntynyt kultalusikka kädessä ja hän on saanut aina, on rahaa ja on sitä, tätä ja tota. Se totuus on aika paljon, se on, aina niin paljon monimutkaisempi. Ja tää mua harmittaa jotenkin, että mun pitää tässäkin niinku selittää tämä asia. Että mä oon duunariperheestä, mä oon palomiehen ja sairaanhoitajan tytär. Mä en ole saanut mitään. Mä oon saanut turvallisen lapsuuden ja kasvatuksen. Me ollaan saatu veljen kanssa aina harrastaa, mutta ei siellä ole mitään materiaa, ei siellä ole luksusta. Siellä ei,
ei siellä ole niitä asioita, että et ihan itse olen luonut oman juttuni. Mm. Mutta se, että jos mä nyt näytän vaikka se, että mulla on tietynlainen laukku tai tuoli, niin koko Suomihan sekoo siitä, että et tälleen se vaan käyttää rahojansa ja toikin saa omilta vanhemmiltaan. Ja tämä mua harmittaa, että mä joudun selittelemään hirveästi omia asioita. On se sitten fitnessurheilu tai se, että mulla on tietynlainen auto tai laukku tai mikä. Huulipurkki. No tääkin on upea. Toivottavasti mä saan tommoset huulet. Katsotaan, katsotaan. Valinta on tehty tämän päivän viimeinen. Tää tulee sinetöimään tän aika eeppisen luukin, jonka pärillä on tänne. Miten sä onnistut tässä? Siis upeeta. Ihan täysin niin kuin silleen, vaan hän jatkaa tätä linjaansa. Ihan täysin alusta loppuun asti. Tää on uskomatonta. Tätä Pärnillä, sun huulimeikkikin on nyt valmis. Kiitos, kiitos. Sä oot nyt istunut siinä aika pitkään ja arponut itsellesi uuden luukin. Mitkä sun viimeiset tunnelmat on ennen kuin sä saat kääntää tämän peilin? No mun tunnelma on se, että mulla on niinku huulimeikki jossain täällä kaulassa asti, mutta en tiedä, katsotaan. Joo, ja siis ennen tätähän sä sanoit, että tosiaan sä tykkäät aika neutraaleista sävyistä, tummat silmät esimerkiksi niinku silleen, ei ole ehkä se sun juttu. Ja niin jännä nähdä. Ja nyt kun mä saan kääntää. Ole hyvä. No siellä on tummaa. Ai ne huulet oli, mut siis miksi mulla oli semmonen olo, että ne huulet oli jossain täällä asti? Mitä? Mut siis upea toi vihreä, toi on upea. Haluatko tietää, mitä sä oot valikoinut? Joo. Sun pohja on siis satumainen. Joo. Sen takia siellä on vähän kaikkea, tiedät sä, kaikki kivaa. Se on suhteellisen neutraali. Kyllä, vähän vihreätä ja violettia, mikä niin kuin kaikki itse asiassa näyttää aika neutraalilta tässä kombinaatiossa. Sitten sulla oli metalliset silmät. Mm-hmm. Ja jotenkin vaan mä en voinut olla käyttämättä tuota vihreätä, se vaan oli liian herkullinen. Sitten sä valitsit kimalle kulmat ja kullatut huulet. No mä näen. Mä niin näen. Niinku mitkä on oddsit valita kaikki, missä on jotain kimallusta? Totta, niin se oli tää niinku, mikä yhdisti tämän meikin. Kyllä, koska siis jos sä mietit silleen ihan niinku normipäivän tai jotain vaikka juhlameikkiä, niin yksi näistä elementeistä hänhän olisi ihan silleen tyylikäs. Mut tää on aika tämmönen, tiedät sä voisit lähteä vaikka Sampa karnevaaleille mun joo, puolesta. Joo, ainakin festareille ihan mitkä vaan. Niin festarimeikkiinhän sä tästä vähän haistelit. Kyllä. Mä näin tän vihreän tuolta pöydältä vähän kurkin. Mut mä luulin, että huulet ois ollut jotenkin täysin ruskeet, kulmista mitään tietoa. Ripset siis, onpa hyvät ripset. Joo, mä katsoin, ne sopii sulle aika hyvin. Nää on hyvät. Mm? Kyllä, joo. Varmaan ilman tota vihreätä niin vois olla ihan sellaisessa, niin kuin, tiedätkö, oikeassakin käytössä mahdolliset. Kyllä, kyllä. Mulla tulee siis, nää on tosi lähellä fitnessen kisaripsiä. Mm. Entäs tää luukki muuten, niin menisikö fitnesskisalavalle? Ihan voit rehellisesti sanoa. Voidaan keskustella siitä vielä. En ehkä lähtisi kisaa tällä luukilla. Silmämeikillä ehkä jopa voisin. Huulet ja kulmat vaihtuu. Joo. Kiitos niin paljon koko tästä hetkestä. Tää oli ihanampaa kuin mä olisin voinut kuvitella. Tää oli tosi rikas keskustelu. Ja tässä oli turvallista olla. Opin taas itsestäni myös ja sinusta ja ihan kaikesta. Tää oli tosi. Tää oli ihanaa. Mä haluun niin halata sinua. Kiitos. Kiitos. Ja ihan hyvä meikki. Ei, mutta onhan tää siis upea.